Maanlehde toteutti BookBeatille erityisen laajan vaikuttajamarkkinoinnin kokonaisuuden sovelluksen kokeilujaksojen lukumäärän kasvattamiseksi, sen tunnettuuden ja houkuttelevuuden lisäämiseksi sekä äänikirjakulttuurin edistämiseksi. Kohderyhmänä olivat 25-49-vuotiaat naiset. Vaikuttajayhteistyöhön valittiin BookBeatin brändille ja kampanjan tavoitteisiin parhaiten soveltuvat vaikuttajat, joiden seuraajakunta täsmäsi tavoiteltuun kohderyhmän ikänsä, sukupuolensa ja kiinnostuksen kohteidensa osalta. Kampanjaan valikoitiin yhteensä 17 vaikuttajaa Lili, Fit Fashion ja Kauneus- ja terveysblogiportaaleista kohderyhmän laajan tavoittamisen varmistamiseksi. Kampanja piti sisällään yhteensä 30 blogipostausta sekä 30 vaikuttajien Instagram-julkaisua. Vaikuttajat jakoivat postauksissaan lukijoille konkreettisia lukusuosituksia yksittäisistä kirjoista sekä kirjasarjoista omien mieltymyksiensä mukaisesti. He käyttivät sovellusta esimerkiksi urheillessa tai matkustaessa, jolla inspiroitiin lukijoita yhdistämään äänikirjojen kuuntelu päivittäisiin askareisiin. Lisäksi jokainen vaikuttaja jakoi kussakin blogipostauksessa sekä Instagram-nostossa lukijoilleen mahdollisuutta maksuttomaan 1 kuukauden kokeilujaksoon. Kampanja onnistui kokonaisuudessaan erinomaisesti ja ylitti sille asetetut tavoitteet. Uusia rekisteröintejä kertyi tuhansia ja jatkoaste oli kokeilujaksojen jälkeen korkea.